Massat on helppo saada puolelleen. Pitää vaan olla samaa mieltä massojen kanssa. Mä en nyt näkis, miten tuulipuku kanssa saadaan katsoa jotain kasimillista elokuvaa. Miten sä aiot myydä tämän? Mikä on sun keihän kärkäs? Katos, tämä. Minä Drömmars flikka. Löyppien kuningatar. Sä siis käytät parisilaista mallia esittämässä parisilaista mallia. Miten sä aiot saada hänet tähän mukaan? Mainellani. Karismallani. Sun rahoillas. Joo, se on tullut selväksi jo. Mutta eikö tää tehty joskus aikaisemminkin? Joskus 60-luvun puolessa välissä. Joo, mutta tällä kertaa fokus on naispääosassa. Kaiken kaupunkisekoilua, paljasta pintaa, kunnon keittä, sinne on veriteetyyliin. Ainoa, millä sä saat mut tähän mukaan, on se, että sä teet seuraavaksi sellaista hitti-sittiä, mitä mä haluan. Ja varsinkin, jos tästä nyt tulee sellaiset murskakritiikit, kun mä nyt luulen. Minkäslainen lopetus tähän sun juttuus tulee? Keitteillä. Ei helvetti. Me tehdään tää. Mutta täytyy saada jämäkkä lopetus. Mistä tietää, missä oma itse loppuu ja mistä rooli alkaa. Varsinkin, jos tekee työnsä hyvin ja samaistuu rooliinsa. En halunnut hotellia. Sain tämän. Asunto kuului eräälle lentoemännälle, jonka filmiporukka tuntee. Itsekin voisin olla lentoemäntä. Ainakin matkustan miltei yhtä paljon. Lehdissä on minusta kaikenlaisia kirjoituksia. Tuntuu kuin niissä vaikuttaisi joku, joka on ottanut kasvoni ja käyttäisi niitä omiin tarkoitusperiinsä. Sellaisiin, jotka harvoin ilmentävät lainkaan sitä, mitä olen. Toisaalta, mistä tietää, mitä on? Ja mikä taas on sitä, mitä on kuullut, nähnyt tai oppinut. Voiko niitä ylipäätään erottaa? Nimeni on Telle. Olen Pariisista Suomeen saapuva malli, jonka elämä on täyttä sotkua. Nainen, jonka kanssa porvarilliset miehet pettävät vaimojaan. Viettelijätär. Mutta ei täysin vailla omaa tuntoa. Eräs dialogi. Jussi, mennäänkö naimisiin? Telle, ootko sä hullu? Jussi, sano selvemmin. Telle, ei. Jussi, sitähän minäkin.
Tellen kohtalo, liikkeet ja ajatukset, jopa unet ovat tämän miehen vallassa. Ystäväni ovat kertoneet hänen olevan Nero, joka tekee mitä lystää. Itse muistan lukeneeni hänestä jotain kummallisia lööppejä, kuten tyylitellyn väkivallan mestari punaisessa ympyrässä. Ajattelin, että roolissani pitää vain sanoa vakuuttavammin se, mikä on jo valmiiksi totta. Mutta ohje onkin, mitä tahansa teen, en saa tehdä mitään, mitä en muutenkaan tekisi. Jussi. Olenko nähnyt hänet jossain? Tässä ammatissa tapaa paljon irrallisia ihmisiä. Aikomus on pistää minut kahden peilin väliin. Niistä näkyy kuvajaiseni ja kuvajaisteni monikerrat. Näin itseni katoamassa äärettömyyteen. Ja jos hyvin käy, palaamassa sieltä myös takaisin. Se riippuu siitä, tuleeko onnellinen loppu vai ei. Jussi on mennyt juuri kihloihin. Morsian on suomalainen filmitähti. Hän filmaa nyt Saksassa, mutta tulee myös mukaan tähän juttuun. Mietin kohtausta, jossa kieriskelemme huonekalujen alla suudellen alasti. Se ei tunnu huolestuttavan Jussia. Pitäisikö minua? Enhän se ole minä, vaan joku, jolla ei ole elämää tämän roolin ulkopuolella. Luulin, etten palaisi Suomeen. On täällä hyviäkin muistoja. Peittyneet huonompien alle. Tänä iltana on Get to Know Party. Sinne pitäisi tulla elokuvan koko miehitys. Saapumiseni Suomeen on vuotanut lehtiin. Salainen puhelinnumeroni ei ole enää salainen. Vielä tosin ei tiedetä, mitä teen täällä. Ohjaaja on kieltänyt ehdottomasti kertomasta. Se on osa mainoskampanjaa. Yleisöltä pimitetään kaikki, mitä sen ei ole aivan välttämätöntä tietää. Miehitys, niinpä tietysti. Tuntuu miltei kuin olisin metsästysseuran kesäjuhlissa. Riistan osassa. Elokuvan tuottaja pyrähti paikalle, sanoo olevansa isoin ja karvaisin fanini. Yhdessä teemme superelokuvan ja muuta höpinää. Uusi ystäväni on Markku Mäkäräinen. Hän on rock-toimittaja laajalevikkisessä nuortenlehdessä. Ikävä löytää minut, jos pysähdyn. Pitää liikkua. Nyt näkevät vauhtia. A la Paris! If you want this dance, and let me come close. No greater delight, I'll be overexposed. If you want this dance, there is no constraint.
Je suis en Finlande. Fausta soitti. Ah, no, no. Ce n'est pas possible. Hän sanoi kaiken olevan suurta väärinkäsitystä. Je ne veux pas discuter ce maintenant. Sanoi haluavansa naimisiin. Sanoi tulevansa tänne. Je te téléphonerai plus tard. Ok? Kielsin. En halua tavata häntä nyt. Joo. Houkuttelevampi. Houkuttelevampi. Toisinpäin kädet. Leukka olemassa. Hyvä. Oh, siinä. Pidä siinä. Pidä siinä. Just hyvä. Ohjeita rakkaussuhteen Joo. neutralisointiin. Keskity työntekoon. Jos on pakko ajatella häntä, ajattele hänen huonoja puoliaan. Ei koskaan muista, mitä olen kertonut. Pilkkaa ranskaani surkeaksi. Oma hyväinen ja itserakas, ei lainkaan niin vastustamaton kuin luulee olevansa. Hei, kiristä vielä näin. Jaaha, tupakkatauko, tuutsa. Mä en polta. Sanaako Markku Mäkäräinen mitään? Ihan me tultiin sieltä elokuvapileistä samaan aikaan, kuinka niin? Markku Mäkäräisen, nähtiin lähtevän maamme suosituimpiin malleihin kuuluvan kohti salaista määränpäätä. Miten ilta jatkui? Antaa Mäkäräisen, eli Mällin itse kertoo. Vaikka itsekään en ole mikään Elsenteerin poika, täytyy sanoa, että kovaa kyytiä sain. Poikamaisesti virnuudelle Mälli jatkaa. Yritin myös panna parastani takaisin. Ja näyttäisi kelpaavan. Toinen tulee hyvässä uskossa tekemään työtä ja joutuu kaiken maailman innoittavien ihmisten rakkaussotkujen keskelle. Tää on kyllä viimeinen kerta, kun mä tuun tähän inhottavaan maahan. Kaiken maailman idioottimaisia ihmisiä. Mä lähden pois. Nyt heti. Tilaa liput. Ai mulle kans vai? Voisit olla vähän osaottavampi.
Sinä siis haluat olla vapaa tulemaan ja menemään oman halusi mukaan. Juu, siitä on tullut jonkinlainen pakko mielle. Sä tarkoitat, että mikä tahansa asia tai kuka tahansa ihminen, joka haluaa sitoa sut, aiheuttaa jonkinlaisen hälytyksen. Senkö takia sä matkustat niin paljon? No, on niitä muitakin syitä. Minulle vapaus on jotain ihan toista. Minulle merkitsee enemmänkin sisäinen liikkuvuus. Sidotut tai jopa porvarilliset tilanteet antavat minulle mahdollisuuden liikkua hedelmällisesti omiin rajoini sisällä. Kun taas yksinän ollessa ja täysin itsenäisenä mä olen huomannut kangistuvani. Sä olet ilmeisesti siis syntymästäsi asti tiennyt, kuka sä olet ja mitä sä haluat. Mä en sitä tiedä. Telle, mennäänkö naimisiin? Oot sä hullu? Sano selvemmin. Ei. Sitähän minäkin. Ja itse sinulla olet katsottunakin joku toinen. Tällä alalla tilanteet vaihtuu nopeasti. Sanoks se ohjaaja, mikä tämän elokuvan nimi on? Olikohan se Onnenpeli? Ah jaa. Nyt mennään. Aiku jänskä. Tämä on mun elämäni eka elokuvakohtaus. Sä oot ihan paniikissa vai? No, vähän. She said all my dreams were so-